Täällä sitä taas mennyt. Olis nyt juna saanut tulla, mutta ei tullut. Se on hyvän näköinen, kun tästä yli meni. Soikoseenkin päässyt, mutta en vitti lähteä harhailemaan. En muista tien nimeä. Haetaan kaveri pölkyy tuolta. Mennään vähän rantoja kiertään taas. Täältä sitykalastusta. Tätä mä parhaimmin polkupyörällä pääsee minkä vain. Niin päin pois. Ja parkkihuoli. Morjesta vaan. Pistää oikein takki päälle täällä. Vähän olevina viileä. Mitähän se näyttää? Kello 8. Kello 8, mutta kun... Tuo lämpötilakin kattoo tää. Kai se saman verran. Täällä on, no nenällähän näitä voi säätääkin tätä puhelinta. No nyt on kyllä huonossa hapes nenäkin. Vittu millä? Vaihtuu nää systeemi. Mitä se on? Ja ihmettä, että missä mä kuppaan, kun ei lainkaan tuu. On täällä jo 14, mutta näen mä.
nyläkkäs. Huomenta. Sulla on pussit täynnä. No niin. Joo, joo. No täällä kuusi reittiä. Hyvä kelata. Olisin kans tuota toisen kautta päässyt, mutta kun en muistanut tien, niin... Jaa, tää menee heti tähän. No joo. Ei sulla sitten pitkä matka kauppaankaan. Voiko polkuja vähän käyttää? Tämmönen mesta nyt. Varmaan mitään isompia kieltoja on. Tämmönen mestari löytyy. Eikö mestaripaikka? Huhhuh. Saatte kattella siitä. Meijät heittää tuolla. Heitellään kaloja tänne ylös. Niin. Siellä oli ensimmäinen tärppi jo. Tuutte vähän lähemmäksi, niin näette paremmin. No niin, pääsitte vähän lähemmäksi. Oli tää Jasun uutuus venes. Siihen tärppäs äsken kahve. Vähän aikaa puristeli kiinni, mutta irtosi. Tähän mikään pikkuahven otakka. Perkele. Ei saa kirota, mutta... Ja sulla oli tärppi vai? No niin, pääsette filmille. Mä tuun vähän lähemmäksi. Täältä saman tien. Saadaan hauk. Piti olla ahve. Voi vittu. Hyvänen aika joutuu suttaa kätes. Oi, sori. No periaatteessa tää on muuten parempi tää yhden kertainen zoomi. Silloin päin kun tää muuten menee, tää laajenee kun heittää isompia numeroita. Vahinkos painoin isommaksi, tuli joo. Kuva isompi. Tästä se saakin. Se zoomi, tässä on se muutama zoomi. Joo. Tulee laaja kuva niinku. Kumpa lämmin.
vanhan sillan luona taas. Pojat kalastamassa, iso kuha yrittää. Tehdään uudet sanat tuohon yön biisiin. Yön biisiin uudet sanat. Kalamiesten laulutue. Joutomies saa säveltää sen uusiksi. Nakkilan kirkon vaiheelta. Ei, se täytyy muuten se vanha silläkin muuttaa. Eri sillaksi. Betonisillan luona, joo. Taikka sit tuo rautasillan, missä mä eilen kävin. Rautatiesillan luona taas. Kaksi miestä kalastaa. Kuhaa koittavat. Joo, ne täytyis pistää, kun ikänä tuu pistettyä. Väli hyvälläkin herää ja kauheesti jotakin sanoja mielessä jonnekin biisi. Oho, nyt menee tolpa taakse. Mut se on aika vaikea biisi soittaa varmaan. Se nuotti siihen. Se on vähän helpompi biisi. Taas huudetaan, että kalakin. Se on hyvä, kun ottaa kalamiehen mukaan, niin tulee videollekin jotakin. Saattaa olla pikku kuhakin, kun ei potki kauhean. Piha luikku. Ei ne vaan limatuukki taas. Tää on pussitettava, jos tää on. Mieluummin suoraan, että nähdään mikä on. Hauk. Hauk. Voi hyvä. On vähän isompi voi. Oh. Kohta se siima lähtee. Nostas vähän tällä hollille, niin nähdään oikein kalamies kunnolla. Tää meni hauen kalastuksessa. Sitähän se pohjoisten poikakin valitti. Ei täältä tukko hauki. Terveisiä vaan. Voi ryökäle poikki, se on jo melkein poikki. Meinaa tuo jikihän siimaa ihan. Toistaiseksi. Ai tommoinen. Kattoo aitta ruoka. Mut noit samoin sieltä. Siä ei tuu mitään. Ei, mut se on puimuritehtaa. Joo. Siellä tuli 4 vai 5 ahventa. Saaks ylös asti? Kaatu kauhi! Nyt on oikein kuule... Oi, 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 taas äijä menee mukatuna tälle puolelle. Nähdään oikeeta. Kyllä kokemuksen jos kalaa on. Puolen kilon möllykkä. Omia. 3 kertaa koitti. Toho. Juu. Komia. Eikä ollut vihreä uistin, ei. Se on just semmonen, kun se, mikä mun lippani olis. Niin, semmonen lipan näköinen vähän. Tästähän tulee oikein otti päivä. Jaa, mutta tämmöki vähän parempi. Täytyis olla 7. Tää vähän tuntasi. Nyt tänä vuonna kokeillaan tätä aapukan lahjaa eka kerran. Kun kaveri vetää tossa niin nahveniä, niin jos mäkin saisin yhden. Tällä se sitten tulee, jos niitä on täällä. Mä oon täällä ennenkin saanut.
Katoko oli vähän löysää jarru. Kolmihaara koukku pysyy hyvin kiinni. Niin, täytyykö vähän sinne painottaa ja niin. Saa koko ajan kelata. Jos muistaa. Ihan joku pikku lusikkakin tässä olisi hyvä. Tikkaus tyylillä kato silti. Ei ole kukaan semmoinen. Näkisikö mä vielä nyt se oikein se kalapaikka täällä? Joo, saakin kohtaa, mutta ei nyt vielä kiiru. Ei oo. Toivottavasti ainakaan. Kävillä. Kyllä tuossa noita ruokapaikkoja on välillä. Etää, että saa kameran päälle. Nyt on komia haukka. Ei kun kauhea ahve on. Mikä tää? Oh, ahve. Mitä mä sanoin, että Aapukan tuotteilla saa. Jos täällä on kalaa, niin kyllä se tähän Aapukan antamaan jikiin jää. Yeah. Kyllä. Komia fisu. Big fish. Joo, nyt joudutaan taas savustamaan. Ei me viimeksi savustettukaan, me vaan juotiin kahvi. Heti ehtoosti vaan kato pannu pöhisemään. Joo. Sulla on se kylmälaukku muona, mulla jäi sekin kotiin. On täällä vähän jääpalloja. Hyvä homma, pieni veristys siihen. Niin juu, kyllä mä se tietysti koko päivän säilyy just. Juu, ja pitää vielä pussin suuta vaan kiinni vielä, niin kuulikko? Joo. Eipä silmä karkuu. Täytyisi kyllä ostaa oikein kunnollinen. Voi viitti pyörällä oikein mitään sumppuun kantaa mukana. Ei, mutta niitä on sitten kylmä reppuja. Niin on. Pääsikö irti? Kato. Onko samas? Ei kyllä mun näkyy ainakin tää. Niin, munkin. Voi. Mun irtosi ja sitten se tuli sulle. Voi on sellaiset. Siellä voi olla kalaa muuten tuolla. No, kai niitä vähän. Yskä se on vanhan nauru. Sano vaari vainaa. Kova poika yskiin oli. Mä oon perin. Jarru täytyy olla ahvenhommissa löysä. Katoko se repii? Niin. Ja varsinkin vapa olla vähän letkumpia. Mulla ei ole nyt letkuvapa. Mulla olisi ollut siellä yksi ahvenvapakin. Mutta... Jarru saa kato kumminkin tota, pistää löysälle, niin antaa, se myötäilee potkuun, kun antaa Jarru myötäilee. Ja sitä ei saisi kelata tuohon loppuun asti, että siinä olisi sitä joustovaraa. Joo. Kyllä siinä aina omat niksinsä on. Joka kalalle. Tällä juosta niin saa kameran päälle. Sieltä ottaa taas joku. Oo. Kyllä se syötävän kokoinen. Irtos voi. Oi herra kyyt. Häh? Ainakin juu. Ei hyvää päivää. Kyllä tän nyt pitäis saada suihin. Ei se paljon hanttiin edes pistä. Se antautui heti. Vaihdetaan kalapaikka. Hansun johorolla mennään.
saavumme tänne. Katsotaan mitä tapahtumia täällä. Onpa vesi laske täälläkin, no totta kai. Samaa joki. Ai ai. Pitkä ja kivinen tie. Joo. Kato, kun sinne on saatu lahan. Hommar. Niin, on ne lahana suomu. On, semmosia tämmösiä isoja. Kauheita, hiiren setin kokoisia. Oli tuo koko. Niin, kyllä kyllä. Tulin mä lahanaa koittaa. Mä panen teidät tähän nyt vähäksi aikaa. Haljaan tuiskimaan tuolta jostain. Näyttääkö tää? Näyttää vaan. Mä niin sä siroit tän jollakin tapaa. Sä mä mietinkin, että mulla ei ole lainkaan mustekaloja mukana. Joo, ne on kohtalaisen halpoja. Tommosia lyhkäsi. Niin. Metri pituisia, ne on kamalia. Siinä kun heität, niin oot kuvassa. Ihan kuule täydellisesti. Tässä on sulla joku merkkikin, että tästä on tullut. On tässä onkioita tai mitään. Onnen onkio. Se on ilkeä tuuli tuolta. Virtaa tonne päin ja sit tuulee vasta. Tämmöisellä vehkeellä sitten täältä koittanutkaan koskaan. Vaan jarruttaa heittoakin ja jonkun verran tuo vastaan. Maskaali. Mutta ei ole sisäkaluja. Siitä vähän ihmeellinen. Ei taida olla kovin hyvä paikka. Se syönti. Komia pilvi siellä. Se just sun päähäs ropahuttaa kohta. Tuo vähän lähemmäksi jänkään koira. Mulla on tää vehje täällä. Näetkö sä itse missä kala on? Kyllä se haukka on.
Jänkän koira, juu. Se on kato tyyli, kun tää on edessä. Taisi olla... Taisi olla muita tapahtumia tässä näin. Vehejäkin kohta tuolla... Baigassansa. Hieno palautus. Palautus. Vapautus. Se oli palautuskala. Kyllä me niitä ollaan nyt saatu. 4 haukea. Komia. Ei kai vaan lie sama. Ei tää vaan ei lie. Joo, sinne. Nätti vapautus. Sai siitä limat käsiin. Toi ei meinaa millään mennä. Sai siihen haaveilee. Ui, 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 perkele. Siin tää siä kuvas. Olisiko ahve? Ei oo. Onpa pieni. Kato, soppakala tulee. Olisiko pussitettava? Kyllä, kaikki pussitetaan. Hauk. Kuha vai? Jumalauta, hauki se osaa. Pieni hauki. On se hauki. Oo. Onko se nyt 7. vai 8? Onneksi se on noin pieni. Enää pysy. Au! Meinas purre. Kyllä onkin. Tää tuntuu oikein limaseudun. Mä nyt tän takia alkaa tonkeja lähde hakemaan. No on hieno homma. Komia hauk. Kyllä me lähdetään tästä yhdessä. Pannaan tää menemään. Kohta menee äijäkin tänne. Pakko heittää, ei auta mikään. Sinne mä en. Mä oon jo lakannut ton hauen syön. Hansu on saanut ylipuhuttua, mun en mä lähtä hauke. No se ei nyt ihan pakko ole. Kyllä on limasta touhu. Limasta touhu. Pistit luistimen. Luistimen. Kovin on pientä. Liipparilla tulee täältä. Otetaan nyt kunnon kuule rainat siitä oikein. Mä putoon tonne jokeeni. Ah, tuolla ei lutvu tätä. Noin pieni. Luistin hukkaa ja kalatasku. Sinne män. Taas poika joutuu käsipesuun. Sä johdat tykuulle. Meillä on 8 haukea ja 2 ahventa. Tai no, jos tärpikki lasketaan, niin kyllä mullakin 5. Siis sanotaan 4 ahventa ainakin päässyt siellä. 5 ahventärppiäkin oli. Siellä toisessa paikkaa, että kyllä tapahtumia on. Koska mä aletaan käymään uimassa? Ihan koska vaan. Mennään oikein. Tää mitään uikkareita tarvitse. Viikon päästä mökille vaikka. Saadaan kohta ruokaa.
Tuli nälkä tuolla kalareissulla. Kumpi voittaa? Kumpi maksaa? Tankotanssi. Kumpi maksaa? Tässä on aika pitkä varsi. Joo. Tankotanssi. Vähän oli huono esitys. Kyllä on pojat ja tytöt siinä. Semmonen kebappilautali. Komiat on salaatikki. Oikein vesi tuli kielelle, kun näin noita chilejä tossa. Punasipuli on tosi herkullista. Kiitos. Työkalukki saatiin. Mitä sä ostit? Kanakori. Mitä siinä on? Maissia ja... Joo, salaatit ja... Lankkuperrat. Sullakin on silloin semmosia tippuja. Onko tarpeeksi? Onko siellä yksi vaan? Ei, saatana. Sitten ei kyllä valittu. No se on tietysti kanakorissa. On siellä. On tuo toinenkin vielä. Kanakori, ettei ole yksi kana. Mulla on semmonen lehmän annosetta. Näytti olevan ihan mukava. Tällä elää loppuviikko. Tiistäkään. Näihin lihasiin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro täältä kalareissulta. Moi moi. Nyppäin vielä. Kato, irtos sen. Tälle tuleeko ihan... Kotiasta. Niin. Kamala polkee vaan. Tällainen rikkoi. Juu. Joo. Onko meidän halkaamme sähköhelmaa?